Joskus on aika helppo hukata oman itsensä, unohtaa se oma syvin olemus. Kiireen keskellä juostaan vaan tietyllä tavalla oravapyörässä. Suoritetaan päivästä toiseen vaan niitä pakollisia tehtäviä. Sitten yhtäkkiä huomataankin, että onko tämä sellaista elämää, mitä oikeasti haluaa elää. Ja se on hienoa, kun ihminen vieltää peli poikki. Ottaa pienen aika lisää ja alkaa miettiä, mitä oikeasti haluaa saavuttaa. Mikä on oikeasti tärkeää? Kun puhutaan arvoista, niin moni puhuu, että terveys on tärkeä arvo. Mutta sitten kun aletaan katsoa niitä päivittäisiä valintoja, mitä ihminen tekee, niin se terveys ei oikeastaan niin näyttäydy se mitenkään. Unenlaatu on huonoa, ei ole aikaa nukkua. Ruokavalio ehkä retuperää ja treeniä ei ole kerinyt tekemään. Ja siinä tulee sellainen tilanne, että vedetään vähän niin kuin omia arvoja vastaisesti ja sitten se aiheuttaa vaan lisää stressiä. Aina silloin täällä joku kysyy, että miksi tarvii palkat valmentaja perusasioihin, nukkumiseen, kuntoiluun, syömiseen, palautumiseen. Mutta eikö ne ole kaikki sellaisia asioita, mitä ihmisten pitäisi tietää? Nykypäivä, kun kaikki on tietyllä tavalla epävarmaa ja erilainen kuin ennen, niin me tarvitaan jotain sellaista tietynlaista selkärankaa, sellaista tukea, varmuutta. Ja monesti se onkin niin, että kyllä sitä tietoa löytyy, mutta sitten ei vaan saa jostain syystä itsestään irti. Suurin osa tarvii valmentajaa. Huippu-urheilijatkin. Siellä on monta valmentajaa. Ihmisellä itsellä on ne kaikki resurssit ja voimavarat. Ja sitten tämä valmennus ja valmentajan tuki, ne kun yhdistää, niin se on se tietynlainen menestystakuu, onnistumistakuu. Ja sitten kun alkaa tekemään niitä toimenpiteitä, niin yhtäkkiä kehossa alkaakin tuntua paremmalta. Paljon paremmalta mitä ehkä vuosikymmeniä. Unenlaatu parantuu, mieliala virkistyy, keho toimii. Löytyy myös sellainen kehon ja mielen yhteys, minkä moni on menettänyt. Ja kyllä tämä on valmentajan palkkapäivä, se, että ihminen saavuttaa tuloksia yhteistyöllä. Sen avulla tulee menestystarinoita. Oletko sinä seuraava menestystarina? Ota yhteyttä.